Hail! Welcome to the Mycelium Signal podcast. I'm your host, Konstantin Tuonihovi. I'm recording this liminal episode from the pit sauna with the stove crackling warmly and a glass of whiskey by my side. This podcast is nearing its 1-year anniversary and it's time for a retrospective, particularly back to the end of 2020 when the artist collective Tuonen Portti, roughly translated the Netherworld Gate, began to emerge. Over the past 3+ years, we released art in various mediums, imagery, text and sound. However, we felt the need for something more substantial, something with permanence. Eventually, we found that the podcast format was the most fitting method to compile and disseminate Gnosis to our growing and now international audience. Our first season featured guests from both Finland and beyond. With the British Dr. Martin Locker, we mapped the folklore of the Pyrenean Peninsula, sacred geometry and the philosophy of Ludwig Klages. Canadian esoteric horror author Richard Gavin and the American black metal musician and occultist Nas Alkamet took us deep into the realms of the liminal and occultism. And finally, American researcher and writer Matt Cardin conducted a metaphysical dissection of consensus reality and introduced us to the concept of the diamond muse. The total runtime of these 12 episodes exceeds 23 hours. Quite a substantial offering. Last year, I personally appeared 3 times on the Colorado-based Soul Knocks podcast hosted by Carl Haikara, discussing many of the same themes as this program. Links to the episodes are available in the show notes. But leaving last year behind, we are now in 2024 and it's time to renew this podcast skin. For the upcoming season, we are excited to host guests like the Swedish black metal band Mephoras guitarist and songwriter Erik Andersson and host international panel discussions among horror writers and occultists. We are also planning to leave the studio to meet interviewers in their own environments. Last year, we received surprisingly positive feedback from some of our listeners. We now invite more of your feedback, whether critiques or compliments, as well as suggestions for future guests. You can reach us on Facebook, Instagram, or via email. And remember, dear listeners, that depth calls to depth. Good night. Hän on uljas kuin leijona, joka iskee uhrinsa maahan. Hän on kaunis kuin kevätpäivä. Niin, hän on itse suuri pan ja pieni, hän on Priapos. Hän on Manalan hirviö, tuhatlonkeroinen polyppi, siivekäs käärmeen sikiö, raivo. Hän on varhaisimman alun hermafrodiitti. Hän on vedessä asuvien ja maalle nousevien, keskipäivällä ja keskiyöllä kuorossa laulavien rupisammakoiden ja sammakoiden herra. Hän on täyteys, joka yhtyy tyhjyyteen. Hän on pyhä siitos. Hän on rakkaus ja sen surma. Hän on pyhä ja sen pettäjä. Hän on päivän kirkkain valo ja hulluuden syvin yö. Hänen näkemisensä on sokeutta. Hänen tuntemisensa on sairautta. Hänen palvomisensa on kuolema. Hänen pelkäämisensä on viisautta. Hänen vastustamatta olemisensa on vapautus. Jumala asuu auringon takana. Paholainen asuu yön takana. Sen, minkä Jumala tuo valoon, sen paholainen imee yöhön. Mutta Abraxas on maailma,
sen syntyminen ja sen tuhoutuminen. Jokaiseen Jumala auringolta tulevaan lahjaan paholainen panee kirouksensa. Kaikki, mitä te pyydätte Jumala auringolta, siittää paholaisen teon. Kaikki, mitä te teette Jumala auringon kanssa, antaa vaikuttavan voiman paholaiselle. Tämä on hirvittävä Abraxas. Hän on mahtavin luotu, ja hänessä luotu kauhistuu itseään. Hän on luodun ilmitullut vastalause pleromaa ja sen olemattomuutta vastaan. Hän on pojan kauhu äitiään kohtaan. Hän on äidin rakkaus poikaan. Hän on maan ilo ja taivaan julmuus. Ihminen jäykistyy hänen kasvojensa edessä. Hänen edessään ei ole kysymystä eikä vastausta. Hän on luodun elämä. Hän on erilaisuuden vaikutus. Hän on ihmisen rakkaus. Hän on ihmisen puhe. Hän on ihmisen ulkokuori ja varjo. Hän on pettävä todellisuus. Tässä kuolleet ulvoivat ja raivosivat, sillä he olivat epätäydellisiä.